Zion Azadi. Kuten niin monesti ennenkin ovat kurdit Lähi-idässä jälleen heidän oikeuksiaan ja elämäänsä uhkaavien aina toimenpiteiden kohteena. Pohjois-Syyrian Rojalassa, jossa kurdit ovat olleet vahvin vastustaja niin Assadin diktatuurihallinnolle kuin koko Lähi-Itää uhanneelle islamistiselle ISIS-terrorille, he ovat nyt joutuneet uudelleen Syyrian hallituksen heihin kohdistavan väkivallan kohteeksi. Hauras tulitauko voi minä hetkenä hyvänsä rauhoita ja sotilaallinen voimakäyttö kurdien autonomista alueen kukistamiseksi jatkuu. Rojalassa tuli vaikutusvaltainen malli Syyrian sisällissodan aikana. Tunnettu paikallisdemokratian, sukupuolten tasa-arvon ja etnisen sekahallinnon korostamisesta. Nykyinen konflikti ei koske pelkästään aluetta, vaan sitä, selviääkö tämä itsehallintokokeilu Syyrian uudelleen järjestäytyessä vuosien sodan jälkeen. Eurooppa ei saa nyt hylätä kurdeja, joita tuimme ja olivat tehokkaita luotettavien kumppanimme ISISin vastaisessa taistelussa. Myös Iranissa, jossa joulukuussa käynnistyi käynnissä oleva kansannousu, vaan islamofasistista hirmuhallintoa vastaan ovat kurdit sekä etujoukkona kamppailussa demokratian ja kaikille Iranin monikansallisille vähemmistöille oikeuden ja vapauden takaavan muutoksen puolesta, että myös uhanalaisimmassa asemassa hallituksen väkivallan kohteena. Hallitus Iranissa, joka jo tätä ennen on ollut eniten kansalaisiaan teloittava maa maailmassa, on surmannut ainakin 5000 mielenosoituksiin osallistunutta ihmistä ja mahdollisesti paljon tätä enemmänkin. Zion Azadi, nainen elämä vapaus, on kurdien ensimmäisenä käyttämä tunnuslause, joka on otettu koko Iranin demokraattisen vastarinnan käyttöön. Ja se istuu erinomaisen hyvin myös meidän pohjoismaiseen arvomaailmaan. Ja siksi on nyt tärkeää, että myös Suomi Pohjoismaana ja Euroopan unionin jäsenenä tukee kaikkiin käytettävissä olevin ja hyväksytyin keinoin tätä muutosvaatimusta. Euroopan keinovalikoimeen ei kuulu sotilaallinen voimankäyttö, eikä se pitäisi kuulua kenenkään muunkaan keinoihin, sillä ulkopuolisten aseiden varassa ei demokratiaa ja vapautta voi kestävästi tuoda minnekään. Eikä sitä myöskään tuota yrityksillä syrjäyttää nykyinen diktatuuri palautumalla Shahin diktatuuri. Iranilaisten vapautus voi toteutua vain heidän oman toimintansa kautta, ja siinä myös meidän on heitä tuettava ja katkaistava kaikki yhteistyö Iranin murhaavan hallituksen kanssa. Laillinen elämä vapaus on vaatimus, joka yhdistää meitä kaikkia teidän kanssanne. Kiitoksia.